Teknologian kehittyminen on tuonut uusia mahdollisuuksia liikuntaaktiivisuuden tarkkaan mittaamiseen. Kansanterveystieteen FIREA-tutkimuksessa me ollaan kiinnostuneita ikääntyvien työntekijöiden liikuntaaktiivisuudesta ja siitä, miten se muuttuu, kun he jäävät eläkkeelle. Me mitataan aktiivisuutta tämmöisellä ranteessa pidettävällä kiihtyvyysanturilla. Kun me katsottiin sitä aktiivisuutta tunti tunnilta, niin huomattiin ehkä vähän yllättäen, että naiset oli aktiivisempia kuin miehet, sekä työ- että vapaa-päivinä. Työpäivinä se varmaan liittyy eri ammattien vaatimuksiin. Toisaalta työpäivinä me nähtiin sellaiset aktiivisuuspiikit työmatka-aikoihin, ja nekin oli korkeampia naisilla kuin miehillä. Aikaisemmissa tutkimuksissa on huomattu, että tässä ikäryhmässä naiset raportoi useammin kuin miehet, että he kulkevat työmatkansa aktiivisesti, eli kävellen tai pyörällä. Vapaa-päivinä naiset oli myös aktiivisempia, ja se ehkä liittyy siihen, että tässä ikäryhmässä naiset tekee enemmän kotitöitä kuin miehet. Kaiken kaikkiaan työmatka ja työaika määrittelee työssä käyvien aktiivisuutta tosi paljon. Siksi olisikin tärkeää tukea ja kannustaa ihmisiä liikkuun työmatkansa aktiivisesti. Toisaalta niitä, joilla on kovin istumapainotteinen työ, ja etenkin miehiä, olisi hyvä kannustaa lisään semmoista pientä liikettä sinne työpäivän mittaan.